Tämä video on tehty yhteistyössä Euroopan komission ilmastotoimien osaston kanssa. Ja videon lopussa on muuten sitten pieni suuri henkilökohtainen paljastus. Voisi sanoa, että elämää mullistava paljastus. No, tämä hommahan meni silleen, että mä sain tuollaisen 1,5 kuukautta sitten sähköpostin tällaisesta kaupallisesta yhteistyöehdotuksesta ja niitä tulee muutama viikossa ja tääkin meinas mennä roskiin, koska yleensä ne on ihan jotain hölynpölyä. Tällä kertaa olikin kyse siitä, että Euroopan komissio oli palkannut tällaisen brysseliläisen mainostoimiston lisäämään ilmastotoimien tietoisuutta jäsenmaiden keskuudessa ja mut oli sitten valittu yhdeksi potentiaaliseksi sanan levittäjäksi ja sitten mä siihen hetken aikaa mietin sitä ja koska mä olin just saanut tämän elämää mullistavan tiedon, niin mä ajattelin, että tää on nyt joku suurempi merkki, että nyt tää video täytyy tehdä ja mä sitten ilmoittauduin mukaan ja siinä sitten meni kuukausi ennen kuin mut sitten hyväksyttiin tähän ohjelmaan mukaan ja tämmönen video siitä nyt sitten tulee. No mistä tässä ilmastotoimissa on oikein kyse? EUhan on tehnyt tosi isoja peliliikkeitä ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi ja kyse on Euroopan vihreän kehityksen ohjelmasta ja sen tarkoitus on tehdä Euroopasta ilmastoneutraali vuoteen 2050 mennessä. Ja se ei ole mikään ihan pieni tavoite. Ilmastoneutraali tarkoittaa sellaista tilannetta, jossa ihmisen toiminnasta aiheutuvat kasvihuonepäästöt on kokonaisuudessaan niin pienet, että ne ei enää lisää ilmaston lämpenemistä. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy leikata päästöjä, parantaa energiatehokkuutta ja muuttaa monia asioita, joita me nyt pidetään itsestäänselvyytenä. Mutta miksi tämä on tärkeää? No, mäpä kerron yhden omakohtaisen esimerkin. Mun lapsuudessa tämä meidän Mökkijärven lämpötila täällä Heinolassa, niin tämä saattoi olla niin kuin muutaman viikon ajan yli 25 astetta kesäisin. Eli täällä oli silloin aika kiva uiskennella, mutta nyt tänä kesänä niin tämä veden lämpötila on ollut toukokuun puolesta välistä syyskuun puoleen väliin asti yli 20 astetta, niin se on aika paljon. Ja sitten on ollut jotain kesiä tässä, että vesi on ollut jopa yli 30 astetta monta päivää. Niin se ei sitten ehkä tunnu ihan oikealta, että noi ahvenet ja hauet tuolla joutuu makoilemaan kesän siellä järven pohjassa, koska siellä on sitä happipitoisempaa kylmää vettä. Mitä lämpimämpää se vesi on, niin sitä vähemmän vedessä on happea kaloille. Ja tietysti myös se saattaa rehevöityä vähän helpommin sitten, kun lämpötila on enemmän. EUn yksi tärkeimmistä työkaluista on tämä Fit for 55-paketti. Ja se nimi tulee siitä, että tavoitteena on vähentää kasvihuonepäästöjä 55% vuoteen 2030 mennessä vuoden 1990 tasosta. Eli se tavoite on jo 6 vuoden päässä. Eli nyt ei ole enää mitään pientä pintaremonttia, vaan nyt on isot systeemimuutokset käynnissä. Ja toisaalta ollaan päästy nyt jo 37%. Ja viime vuonnakin kasvihuonekaasupäästöt väheni 8%. Ja tähän liittyy myös polttomoottoriautojen vähentäminen ja siirtyminen näihin puhtaampiin liikennemuotoihin, kuten näihin sähköautoihin, jotka on tärkeä osa ratkaisua. Pikalataus-asemia tulee kuin sieniä sateella ja niistähän on useat EUn rahoittamia. Mutta se iso juttu on tämä. Vuonna 2021 EU hyväksyi ilmastolain ja se tekee ilmastoneutraalisuudesta laillisesti sitovan tavoitteen. Eli nuo edelliset ei ole enää mitään, katsotaan jos päästään tyylisiä juttuja, vaan nyt me mennään siihen suuntaan vaikka väkisin. Ja se on mun mielestä aivan huippua, että jos kansalaiset ei tajua itse omaa parastaan, niin sitten vähän lainsäädännöllä ohjataan niitä sinne oikeaan suuntaan. Eli ei ole olemassa mitään sellaista yhtä asiaa, joka tämän homman korjaisi, vaan tarvitaan vähän semmoisia isompia ja pienempiä juttuja, mutta ne on tehtävä nyt. No sitten siellä on pari sankaria, jotka sanoo, että eihän näillä Suomen päästöillä ole mitään merkitystä, koska on Intia ja Kiina ja ne on niin suuria saastuttajia, että suomalaisten päästöt on vaan sellainen kärpäsen kakka siellä. No ihan samalla analogialla voitaisiin ajatella, että mä voisin jatkossa tuoda mun roskapussit siihen sun pihalle tai heittää ne siihen sun viereiseen puroon tai jokeen, koska näin tehdään Intiassakin. Ja sama juttu kuin Intiassa, eikä se sua haittaa.
Ja vaikka Kiina ja Intia tuottaa suuret määrät päästöjä, niin ilmastonmuutos on maailmanlaajuinen ongelma, joka vaatii ihan jokaisen maan osallistumista. Suomen ja muiden pienten maiden vastuulla on olla esimerkkinä muille ja osoittaa, että ilmastotoimet on mahdollisia ja kestäviä ilman taloudellista romahdusta. Pienten maiden osallistuminen voi myös vaikuttaa globaaliin asenteeseen ja inspiroida muita siihen toimintaan. Suomi on pieni maa väestöltään, mutta suomalaisten henkilökohtaiset hiilidioksidipäästöt on suuret verrattuna moniin muihin maihin, mukaan lukee vaikka se Intia. Vaikka Kiina ja Intia on suuria saastuttajia kokonaisuudessaan, per henkilö päästöt on huomattavasti pienemmät kuin monissa kehittyneissä maissa. Suomalaiset voi omalla kulutuksellaan ja elämäntavoillaan vaikuttaa merkittävästi maailmanlaajuisiin päästöihin. Suomen toimilla voi olla myös teknologisia ja taloudellisia vaikutuksia. Suomi voi kehittää ja edistää innovaatioita, kuten uusiutuvaa energiaa, energian säilömistä ja vähäpäästöistä teknologiaa, jota sitten viedään sinne muihin maihin, jopa sinne Kiinaan ja Intiaan. Ja näin suomalaiset ilmastotoimet voi vaikuttaa laajemminkin kuvaa täällä Suomen rajojen sisäpuolella. Ilmastotoimissa ei ole kyse siitä, että yksi maa tai kaksi maata tekisi kaiken ja muut jäisi odottamaan. Jos kaikki maat odottaa, että joku muu ratkaisee ongelman, niin mitään ei koskaan tapahdu. Jokainen ilmastoteko, oli se sitten suuri tai pieni, on askel oikeaan suuntaan. Ja kansainvälinen paine ja yhteistyö on keskeisiä ilmastonmuutoksen torjunnassa. Suomi, kuten muutkin länsimaat, on historiallisen teollistumisen myötä hyötynyt taloudellisesti tästä päästöintensiivisestä kehityksestä. No nyt kun me tiedetään paremmin, meidän on eettisesti nyt oikein kantaa vastuu ja tehdä osuutemme ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Se, että muut maat saastuttaa enemmän, ei ole syy jättää tekemättä meidän osaa. Me ollaan paskottu ilmaa meidän tehtailla ja tupruteltu dieselautolla jo vuosikymmeniä ja nyt on aika siivota omat jäljet. Sähköautot ja uusiutuvat energiamuodot, niin ne ei ole vaan ilmastotekoja. Ne myös parantaa paitsi sitä ilmanlaatua, myös elämänlaatua, vähentää riippuvuutta fossiilista polttoaineista ja voi luoda uusia työpaikkoja ja taloudellisia mahdollisuuksia Suomessa. Vaan meidän Suomeenkin on tullut paljon tällaista uutta teollisuutta. Esimerkiksi sähköautojen pikalatausjärjestelmiä valmistava Kempower, sähkön varastointiin keskittynyt Cactus. Eli siirtyminen kestävämpään yhteiskuntaan voi hyödyttää suoraan Suomen taloutta ja hyvinvointia riippumatta siitä, mitä muissa maissa tehdään. Ja mä huomasin ihan tuossa meidän pihassa, että talviaamuisin, kun siinä yleensä aina ennen dieselauto käynnistettiin lämpenemään siihen pihalle, se ilmanlaatu ihan siinä kotipihassa, niin se oli vähän heikko talviaamuisin, mutta nyt ei ole enää sitä ongelmaa. Ja lopuksi mä haluan korostaa, että tämä ilmastonmuutoksesta keskustelu ja sen ratkaiseminen ei ole syyttelyä, vaan pyrkimys suojella meidän kaikkien yhteistä tulevaisuutta. Ja varmistaa elinkelpoiset olosuhteet meidän lapsille ja lapsenlapsille ja varautua tulevaisuuden haasteisiin. Toivoisin myös, että tästä ilmastonmuutoksesta voitaisiin keskustella ilman, että joku leimataan viherpiipertäjäksi. Mä ainakin itse halusin ennemminkin ottaa sellaisen huolestuneen isoisän leiman. Eli tässä se nyt sitten se mun suuri pieni paljastus on. Musta on tulossa isoisä ensi keväänä. Mä todella toivon, että tämä pieni ihminen saisi vielä isoksi kasvettuakin nauttia ampiaisista kesällä ja lumipyryistä talvella, pulkkamäistä, lumilinnoista, ahventen onkimisesta ja tietysti myös vähän viileistä järvivesistä. Ja nyt mä toivon, että me voitaisiin käydä ihan sellaista rakentavaa keskustelua tästä ilmastonmuutoksesta ja voit käydä vaikka tuohon alle kommentoimassa, mitä mieltä sä oot näistä asioista. Ja käy myös tykkäämässä videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy tilaamassa kanava ja palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!